Linnun laulua. Näistä on aika vaikea viedä tänne asuntomessuille. Helekattia se voi olla. Toisaalta ei niin suuri juttu ole se, että mä arvaan sen, mutta toisaalta kiva tietää edes jotain pikkusen kuitenkin. Sen verran perusutelias ihminen. Se on muuten Kimmo on kohtuullisen varma siitä, että mä en arvaa. Toisaalta ymmärrän myös häntä, koska niin äärettömyys on rajana. Et sehän voi olla ihan mitä tahansa. Mutta niin on herra on niin varma siitä, että narvaa, niin hän pisti sellaisen sivuston pystyyn kuin mysteeriarvonta.fi, jonne hän laittaa sitten niinku vinkkejä, että mitä se voisi olla. No, nyt täytyy sanoa, että hyvät ihmiset, jos te vaan millään suinkin voitte, niin koittakaa vähän edes jeesata. Se on kuitenkin niinku, kato, mä saan sen ilmaisiksi sen mökin. Tai mikä ikinä siis te onkaan. Mä saan sen ilmaisiksi, jos te arvaatte. Ei, silloinhan mä saan sen ilmaisiksi, jos mä arvaan sen. Niinhän siinä oli sellainen sääntö, että jos te arvaatte, niin mä saan puoleen hintaan sen. Tämähän ei ole mikään ongelma, jos te kaikki vastaatte niin kuin nimellä Ville Haapasalo. Ja sen verran voitte vähän jeesaa. Kato, mä voisin laittaa, okei, ei 1 lahjakortti, 2 lahjakorttia. Tällaista tonnin arvosta lahjakorttia voidaan laittaa. Et jeesatkaa, hyvät ihmiset. Ai niin, mutta mitä sitten, jos ne kaikki vastaukset on mun nimellä? Niin silloinhan mä saan kaikki lahjat. Ei sekään huonoa. Et jos mä itse autan itseäni, niin mä saan lahjakortteja ja sitten mä saan ilmaisiksi sen jonkun, mikä ikinä se sitten onkaan. Joo, mut ihan oikeesti. Ei pää halkee, kun miettii tällaista. Puu, voisiko se olla puu? Voisiko se olla kahvikuppi? 15 tonnin kahvikuppi. En minä tiedä. Nukkunut kohta viikkoa, kun miettinyt vaan tätä.